Korbi Forest ja tervehdys. Tänään ajatuksena äh, syyllisyys. Syyllisyys äh, itselläni tällä hetkellä siitä, että hei äh, tänään on perjantai ja, ja en saanut purkkiin taukotorstaita eilen. Ja, ja toiseksi ehkä se mikä niin kuin, tämä niin kuin nostatti on se, että meillä on paljon valmennuksissa, Käydään taukojen aiheuttamaa syyllisyyttä myös läpi. Eli sieltä helposti nousee se, että hei, nyt, nyt mä en ole tarpeeksi tuottava tai, tai mä en saisi pitää näitä. Ja semmoisena ajatuksena tähän näin on hyvä muistaa, että tauko on oikeasti osa laadukasta ja tuottavaa duunia. Eli semmoinen pieni armollisuuden sana, itse kullekin siinä, kun tämä syyllisyys nousee, että et, tota, se on oikeasti niin hyvä asia pitää se tauko siellä, sinulle sekä sun työnantajalle. Eli armollista viikon loppua torstai kiittää. Moi!